Heipä hei taas, lapsukaiset. Moi! Mitä kuuluu? Katsokaa, kuka tuolla on. Suloinen itse tuhonen kaverimme. Noniin. Noin, nyt se innostui. Katso, mitä hän rakenti eilen, kun syntyi. Uudelleen. Voi kun suloista. Laittoi mulle pedinkin valmiiksi. Mitä? Odotas, minä laitan tuon tuon näkyville. Joo. Okei. Okay. Meillä on taas 230 gigaa kuvattavaa. Se on hyvä. Ja ruokaa. Ai. Yes. We have food. Noniin. Mihin me ollaan menossa? En mä tiiä. Onko sulla homi tuolla? On. Mulla on hommi vieläkin vanhassa paikassa. Se on hyvä. Tarvitaanko me mitään sieltä? En mä usko. Aloitetaan uusi elämä täällä. Joo. No. Joo, mä käyn laittaa hommi tonne. Helvetin suolla. Se ei ole normaali suo. Se on helvetin suo. Alright then. Helvetin... Tuo pilvi näyttäähän on ihmeelliseltä. Mä voin taas laittaa sen chatin päälle. Hetkinen, jos mä laitan vaan comments only, niin... Tuleeko siihen jotain random paska silti? Aha. Taas räjättelen tänne. Kanoi. Se yritti televalata kotiin. Oliko se yhteensä, Tom? Joo. Mä oon että se oli välillä. Häh? Yritin välillä kirjoittaa homeset. Eikö se home? Jee. Mihin sä ehdit? Mä hiihdin pohjoiseen. Edelleen. Missä asti mä ollaan? Ah, miinuksilla ollaan. Niin pohjoisemmalla maalamaas. Nost. Mä teinkö sille, että lähdetään etelään päin? No siellä varmaan enemmän lunta. A beautiful sunshine. Yeah! Itse mitään logiikka. Puit. Missä sä oot? Täällä. Aijaa, vittu. Aina kun kysyin, sä oot heti lähellä. Hinkkaan tätä puskaa tässä. I can see that. But still, I'm coming to you. Tulee tietysti helvetin iso suo. Tää itse asiassa on helvetin iso suo. Sinisiä kukkia. Ihan vitusti. Mm. Beautiful sunshine. Helvetisti kanoja. Die, bitch. Sinä ja sinun räjähtävä. Fucking. You and me. Don't you dare the fuck with me. Musta aina kun Creeper olisi joka paikassa. Mä olin mukava, kun katsoin noita kanoja, mä lentän. Fucking. No. Vittu mikä räjäys, perisee se vaan lyö. Päästin siltä vähän ilmaa ulos. Triple kill. Yeah. Oh yeah. Yes, mä olen miekkamies.
Level. My experience. No. By killing chicken. Tuleeko meille vielä pelaajaa vasta? En usko. Kuka ei ole näin hullu kuin me? Juokse suolla kanojen perässä. Mm. Sen mä uskon todella hyvin, ettei kukaan ole näin hullu. Aha. Mm. Nyt alkaa tulemaan näitä aukioita. Ja creeperi. Mikäs helvetin? Vielä kerran. Ahaa. My explosives is more sexier than yours. Aha, Endermani. What's up, nigga? Hei, entäs mä Endermanin luona räätän no vitu creeperit? Mä ajattelin, että se Endermani vois kuolla niihin. Vielä kun mulla on bovi ehjä. Heppa. Tuolla. Peppa! Ha. Pikku saa pingiä mulla ilmeisesti. Näke minua! Tän kaa pitää olla aika varovainen näköjään. No, eikö se ole tarpeeksi paha rangaistus, että ammutaan palavalla nuolalla ja sitten meidän pitää mennä räjäyttää sen. Me vittuu. Kano. Mä niin rakastunut. Hei, tää on kyllä kaunis paikka. Helvetisti kukki. Missä vitussa me nyt ollaan? Onko me nyt jossain Hollannissa? Älä ihmettele, jos sun selkeästä kannan räjähtänyt. Tää on sun sieltä perässä, tulee yhdessä. Kuolee. Kuolee ihan avutta. Kyllä. Kato, me ollaan Hollannissa ilmeisesti. Helvetisti kukki. Hollannissa? Meidän keitit oli... Me ollaan keitit jo Hollannissa. Kai. No. Me ollaan käyty vähän kaikkialla. Venäjälläkin 2 kertaa. Niin. Kaikkialla paitsi saa helvetin Suomessa. Missä on Suomi? Tähän tapauksessa kyllä varmaan Ruotsikin kelpas lunta, se on sielläkin, mutta silti. Ei mitään ruottana. Helvetisti no, kukkia kyllä. No liikaa homoi. Ei vittu, täällä on kukki. Tuu hulluks täällä kukkien seassa. Tulee homoa kukkien seassa. Mihin sä menit? Kuuntele räjäytyksiä. Oh, I will. Mä kuulen niitä. Sitten varmaan... Vampaitte on hiivuutta. Täällä missä on kukki. Aijaa! Ootas, mä etin pari kukkaa. Missä sä oot? Tuolla lampait. Tuollahan sä oot. Jep. Guilds, I'm coming for you! Oh my god! Oh my god! Come hug me! Wrong way, bitch! Wrong way! I know! lisää kukkia. Miten niin ää? Ui, pyöreä kuu. Pyöreä kuu. Mulla se on itse pyöreä. Mulla on toi niinku... mikä Realm texture pack tässä, että kaikki skinit on vähän... Tai nää... Pitäis näyttää hienommilta. Tai realistisimmilta. Mutta 4 tänään silti on. Paitsi kuu. Ja aurinko. Ne on pyöreät. Moon. Beautiful. The sun. More beautiful. Oh yeah. 360 nose shot. Unohtu no, bovi ottaa käyttöön. No mieli. No mieli.
Gnoscope melee. Blind melee. Tääks tää ihan mukavaa, kun jos tota niin vaan liikuttais ympärissä, ei mitäs kotia ollenkaan. No olis sitä mukavaa, jos tulis pelaajaa vastaan, jota tappaa. Se kuolema saattais jo vituttaa. Terveydeksi. Vaan mitä tohon sanotaankaan, kun tuonne röytäsee. Korvaa. Meidän kaikkien korvaan. Tattuu. Ajattelin olla tulematta apuun, kun... Aha. Hei. The beautiful sunshine is coming. Vittu. Tididi! Aja. Anna kaata. Take it, bitch. Take it. Ah, oh, sorry. Take it hard, nigga. Take it big. Mene pois, ai hemmi. Haha. You miss me. Ai. Helvetti. No ne. Siin oh. Mitäs helvettiä tää bukaa? Okei. Okay. Mä vähän tänne päin noo. Ai nyt se häviää. Okei. Okay. Kato nätti kukka. Beautiful flower. No niin, nyt tein kaks rautakirvestä, mä oon valmis. Rautakivestä? Kirvestä. Okei. Okay. Rautakivestä mulla on ollut jo kauan. Ai niin, sorry mä unohin. Ei haittaa. Okei. Okay. Todella kaunista täällä, tähän aikaan vuodesta. Jep. Mikä helvettä? Mihin vittu me nyt ollaan niinku tultu? Kallio-alueella. No missä se olis... Ollaanko me Venäjä Uraalissa nyt? Ukrainassa me ollaan. Ai jää. Kohta tulee tankki vastaan. Täällä on lehmät valmiina. There you go. Tuota, Lethersi, jos tarvitaan nahkarotseja. Nahkatriko. Ah, hei. Täällä on vielä. Takana se... ja kurkkuni... Ottaa aina. Kato hienosti yksi puu tuossa vaan. Keskellä ei mitään. Tule welcome toi. To Ukraine. Hei, oisko sulla... Ai vittu. Ai vittu. Oisko sulla kylttiä? Kyllä. Laitan welcome to Ukraine. Ukraine. Oliks Ukraine vai Ukraine? Ukraine. Ukraine. Ei he loppu. Pitääkö meidän laittaa tänne maat sitten ihan vielä? Tehdäänkö Kiinan muuri jonnekin? Kun löydetään Kiina. Haluatko tehdä kunnian? Ja. Mistähän mä luovun? Hei, mä annan sulle näitä... No, vittu. Mitä? Meloneet. 64, niin mä annan sulle. Sä oot pistellä kylttejä joka paikka. Joo. Pitää laittaa vaan tämmösiä niinku selviintilaisiin suksiin. Mä en kertoo mitä täältä kannattaa. Tulisko täällä hän laittamaan? Tää on ihan hyvä. Missä asti se huuti? Mikä se mä kuulin zombi ääni. Taas. No ne on varmaan maan alla. Se on kyllä hyvin mahdollista ja toivottavaa. Oi, welcome to Ukraine. Eiks ollu niin?
En minä tee, sinun ihan ideasi. Ootas, mä äkkiä tsekkään. Sieltä tulee zombi sua vastaan, tosin se on tulessa nyt. No, sä voit varmaan lyösti. No, mä oon tällä kauempana, tosin se, nämä jää jumiin. Eteen. Tuolla on lunta. Tosin se on vuori. Tämmönen pikkunen alue. Suomi on paljon isompi. Mitä helvettiä? Eikö tää niin löydy maana, Ukraina? Tää löytyy vaan niinku... Mitä helvetti? Oh shit! Löytyy ukrainan kieli, mutta ei löydy niinku maana. Welcome to Ukraine. There is no such a thing. There's only language. Tää paikka muistuttaa niin... tutulta. Et vittu sano, että me ollaan pyöritty ympyrää. No, ei kyllä olla pyöritty ympyrää, koska... me se eka video aloitettiin, mutta oli justiin tämän näköinen paikka. No se nyt on tästä lähti Ukraina. Lähettiin Ukrainasta ja käytiin, missä me käytiin? Venäjällä. Mä käytiin aloittaa se sota, sori. Kukku. Meidän syy meidän vika. Joo. Ikokin ihan selvästi se samanlainen paikka, mistä me aloitettiin. Siis viimeksi. Niin vittu. Ekassa jaksossa. Kyllä tää näyttää aika pitkälti samalta, mutta Minecraftia... ei kyllä, me ollaan vedetty ihan eri suuntaan, ainakin noiden koordinaattien mukaan. Joo, niin ollaan. Tää on vaan regeneroitunut uudestaan. Tuossa on samanlainen tuotta, niin ihmetty. Ei helvetti. För helvetten. Welcome back. Mate. Mä katsotaan, jos on kyltti vielä. Fuck you. Fuck you, Minecraft. Ajattelit sitten paistaa pekonia. Ennen kuin se on kuollut. Kyllä. Mua. Mitä tämä tamme? Lumialueella on yleensä tamme. Tammilankku. Joo. Mennäänkö me tähän suuntaan vai? Ihan miten vaan. Toivottavasti sieltä joskus tulee sitä niin sanottua lunta. Niin. Onkohan se pelkkä legenda? Vähän tuntuu, että Minecraftissa on lunta. Mitä helvettiä se oikein puhuu. Ainoastaan vuoren huipulla, niin kuin siinä ihan ensimmäisen videon alussa. Ihan ensimmäinen, tää on toinen video, mut silti. Se on kuulemma semmosia erittäin harvinaisia lumipaikkoja, joissa on vähän näitä jääpiikkejä. Ei vittu. Sinä siis. Kyllä. Jos se ei löydy tässä serverissä, niin sitten ilmoittaa hostille, että nyt sun pitää kuule regeneroida tää mappi, että... ei ollut lunta. Niin. Kato vittu, susia taas. Nyt on tosi niitä luita. 34. Vittu saat mun susi nyt tästä lähtien. No ne. Come here. Whoops. Perkele. Mikä mennä lyömään sitä? Paha poika. Sä tapois mun tulevat koirat. Ei, vittu! En mä hakannu sitä. Lyö sitä vaan. Tapa. En mä haannu. No ne. Hyvä nyt rahat. Come to me. Come to papa. Miten sä oot sen rauhoittu? Mä pyysin sitä istua. Joo. Se
Näkään. No vittu seuraa mua läski. No kiitos. No niin. Mä jatkan matkaa tänne seikkailupupuna. Ota mua. No okei. Okay. Panna mä kanat eka. Mä oon se tuolla. Se sä on. Sinne päin. Jatkat. Ah, siinä. Meillä on metästyskoirakin nyt. Ui! Ui lunta! Ui! Ui saatana! Ui helvetti! Vittu, tää on pieni paikka. Voi vittu! Ui saatana! Eiku hetkinen? Eiku lunta, kyllä tää Reneko on. Joo. Se on... Woo! We're home! We're home! Home, I love you! Home, motherfuckers! Tähän on pakko jättää kyltti. Home! Welcome to Finland. No. Home. It's a motherfucking home. Holy shite. No niin, nyt on hyvä. Welcome to Finland, motherfuckers. Nyt ollaan... mä ajattelin? No. Kaikki missä on lunta, niin kaikki tota niin, pistetään niinkö... meidän. Actionille. Joo. Lumi kuuluu Suomeensa. Okei. Okay. Helvetti islantilaiset, täällä on laavaa. Helvetti Islanti! Nyt lähti Islannin laavat vittu täällä. Islanti on meidän naapuri. Katso. Ihan kauhia. Vittu, se Islanti on meidän naapuri, saatana. Hyppyääniä. Oh, jospa vaan ilma. Vittu kurpitsa. Where you go, motherfucker? This is how you conquest Iceland. Yes. Use fucking pumpkin. No niin. Siitä se lähtee. Joo, siitä se lähtee. Tämä jää muistoksi. Yes, good doggy. This is how your grandpa killed Iceland. Yes, it's true story. Now sit, my child. Sit. Cover my destiny. Vittu, tuo on hoverblokki. Let's go. Grandpa! Älä nyt. Todella hyvältä paikalta. Tänne voi sitten oikein muuri ja kaikki. Ei ravata melkein yhtään mehtääkään tosi puu alkaa sitten loppuun. Ja täällä on lisää kurpitsaa sulle, millä voit vallata muita maita. Sitä lähti missä aina kun löydetään joku paska, niin kurpitsalla tappaa. Kyllä. Okei, okay, tuolla oikealla puolella menee jo, rajaa näkyy. Kyllä tää aika iso silti jo. On, on. Ja lisää kurpitsaa. Voi helvetti. Mähän voidaan tappaa muutama maa jo. Team Finland. Aha. Tääkö oli ensimmäinen Suomen itsenäisyyspäivä vai? Joo. No niin. Kilo happy tulukkaan. Birthday, Finland, 1 year old! Rupen plänttämään noita puita. Au. Koska Suomessa on metsää. Niinhän sitä Suomessa oikeassa ainakin on. Hitto ton sprintin kanssa, kun tää rupeaa vielä nykimään. Goodbye! 3. Kato, ruottalain! Vittu toi koira oli äkään. Kato, ruottalain heti kimppu. Miks tää mun koira spaani aivan vitusti? Se on niin hiaa, sinne pisti faunit paremmin.
Samalla innolla, kun se lähtisi viholliseen kimppuun, olisi hyvä. Spaanaa sen kasseihin kiinni, niin hyvä tulee. Varmasti kuolee äkkiä. Ruvetaanko tekemään omaa kylää tähän näin? Tässä on ihan hyvä paikka. Juu, toki. Ja varmaan factioni pitäisi tehdä. Juu. Ja mun pitäisi liivata vanhasta. Oliko se, miten mä liivasin? Oliko se kautta F? Ja liivu. You must give a leader role to somebody else first. No voi helvetti. Fuck you! Okei, okay, kautta F ja... Kautta F leader ja player, pelaajan nimi. Leader... Sitä vaikka Hagi. Yep. I'm sorry, Hagi Bear. Tää hetkinen. Se on jo. Eikö joo, anna mennä vaan, joo. Hagi ei oo memberi tässä. Ja mulle soitetaan, mä nyt en ehdi vastata. Anna solo playlle. Joo. Se oli muistaakseni Sampa 91. Ei. Sampura 91. Eikä en oo tarvittu. Mitä vitussa mä annan liideri jollekin? Ei kukaan oo. Kellä ei oo käyttäjiä ennen. No, sitten vaan disband. Koko se juttu. Kautta F disband. Mm. Olikohan se no tolleen? D-I-S. Aha. D-A-N. Vittu väärin. Kautta F. Disband. Mä otin 121 dollaria sieltä. On sitten kaikki. No. Meni jo. Sorry, Haki. Me voineet sille mitään. Emme voineet sille mitään. Kohtalo ajoi meidät tähän. Niin on puuta, saat rakentaa itsellesi talo. Joo, ootas, mä aloitan eka sille, että mä etin sille tilaa. Jaa. No, mä etän kyltin maa. 30 puuta. No tästä saa ison talon. No mä päätin antaa puolet, mitä mulla on. Mulla on 60. Mulla oli 60. Painu vittuu, susi! Me! Saastane hurttaja siihen. Tähän tulee köyhän miehen mökki. Sulla on... Koira! Pois sit. Tänne päin. Tuu. Tuu. No. Tuu. Tuu. Oi vittu! Koira! Tänne. No niin, hyvä. Tässä. No niin, kuvittele, että tässä välissä menee seinät. Valmis. No niin, nyt on kaunis. Tittidi. Tää on mulla TNT, millä mä voin rakentaa tän loppuun. Ai mitä. Noin. Spain kummikaan. Joku tulee ihan huvikseen räjähtämällä. Onko joku sun kyltti? Joo, mä heitin sen maahan, kun ei oo tilaa. Vois ottaa sen nytten. Joku tulee joku. Aa, nyt se lähti. Mä ajattelin, että pelaaja. No eikä tää nyt pelaaja Suomeen tuu. Kuka nyt Suomeen tulis? Alright.
It was a hell of a journey. Yes. This is my home, so get the fuck away from it. Kuka? I don't kill the. This is my death doomed. Kumpaan suuntaan sinne osoittaa tuo sun talo? Kummalla puolella ovi? Mä ajattelin, että jos pitäisi pistää semmoseen pienen kulkuväylän tästä näin menevään niin talojen välistä. No sitten laitetaan tässä ulko-ovi. Koira vahti ulko-ove, hyvä. Varo zombi. Juu, mä ajattelin, että mä voisin. On vielä rauta miekalla. Enää. Ei niin, se ei tiputta muista. Ei, tuo on zombi. Ei kun zombi, kun vittu toi creeperi. Katsomassa auringon nousua. Pitäisikö meidänkin mennä? Tuo viereen. What the fuck? Osuiskohan siihen? Mistä tää vetoni sä asut muuhun? Sä reitti itse. Melkein. Sä asut monet palt. It's a beautiful morning. Yeah. Ja siellä se vaan mussutat sen alapäässä kohdilla. Thank you, sir. You're welcome. Appreciate it. Tää lumi on kyllä kevyyttä. Tää pysyy niinku tyhjän päällä. Joo. Heliumi. Kato nyt. Noniin, asia korjattu. Tää on taas sama homma. Kato, maki on kevyt. Mä pysyn lumin päällä, joka on heliumia. Buh. Ai vittu. Sori. Juu. Älä ammu mua sun lapiolla. Lapiolla. Kun se pitää sitä silleen, niin kun se voi nostaa käden ja ampuu se. Sitten on otsassa lapio. Tarkoitat heittää? Ei se heitä. Se ampuu. Se on Minecraft. Jännettiin nuo arvit, kuminka kun Bovilla ammut, niin tuu suusta. Oksentaa arvoja ihan vitun pitkään suoraan. Titi. Tytytytyty. Nyt on kaunis sisääntulo, kun tulee mun kämppä. Sisääntulo. Sisääntulo. Siinä on ruusuja ja kaunis koira. Look at those beauties together. Ooh, so cute. Kawaii! Aha, sä alat tähän rakentaa vaan. Mä voin aina heitellä sua kalalla. Turskaa naamaa, saatana. Aha. Aika opettele heittää pitkälle. Joo. Morkana se on helvetin ison torni. Vittu.
Hän on ammu sua sitten nuolilla. Die you bitch! Ammu vaan. Noin, tuu hakeen sit, jos haluut. Oh yeah. Mitähän mä tekisin? Jotain tyhmää. Yllättävää. Joo, mä ajattelin tehdä jotain tyhmää vaihteeksi kerran elämässä. Vittu. Mä haluan ihan vitu isoja ruusia. Ei vittu sitten. Onkohan täällä missään savea? Pystykö mä kasvattaa noissa sun logeista ihan vitu isoja? Vittu. Koirasta. Vittu, nyt sit tuli valkea panta, saatana! Unohin sen. Entäs tota niin, niin... Sitä susiaita. Hans. Niin. Susi. Kaikilla pitäisi olla susi. Oma susi. Jep. Kuolko vaikka tuossa. Kuulo. F. F. Ei onnistunut, hei. Hei. Pitteekö hakata ton login tuolta? Au! You are a tree! Oh shit! I made you tree. 3 years old. Oh, you silly boy, you made a good joke. Nyt mä keksin. Testuntin parhaat ideat, 2010. Ei ku 14, vähän myöhässä muuten. Vittu toimin, aha, mä oon tuhlannut puolet näistä. Mitähän tässä nyt heittäis ollu menemään vähän se? Tuota onko sitä löytyy kuitenkin? Welcome back! Kiitos. Jotenkin musta tuntuu, että tää ei onnistu näin. Mitä sä yrität tehdä? Kasvattaa isoa puuta mun taan keskellä. Miks? No se on semmonen kysymys, mihin mä en osaa vastata, mutta... Aijaa. Musta vaan nyt tuntui siltä, että se on hyvä idea. Okei. Tulispa yö. Jos sais niitä skeletoneita, niitä luita, niin on mistä sinne puun hankinta nopea. Ah, onnistuhan se! Hihi! Nyt mulla on katto. Metsien mies. Metsien mies, kyllä. Nyt mä oikee metsien mies. Tai sitten miesosasta en olisi niin varma, mutta se metsien. Metsien mies, metsä. Mä oon metsä. What the fuck? Where did my fucking tree go? Ah. Jos mä sanon, että suomenkielisesti, mä en tiedä, miksi mulla on englanninkielisiä. Minecraft on hyvä englanninkielisiä. Mä en jaksa käyttää liikaa mun aivoja. Älä käytäkään. Se ei sovi sulkaan. Ei sovi.
Se ei sovi kummallekaan meistä. Ei niin. Mitähän vittua tää nyt on? Okei. Okay. Joo. Mutta... Sitten tulikin mieleen, että tää kuvaus on tässä, että... Tila loppuu, joten... Haluatko vielä loppuposeeriaa? Joo. Uutta tulossa.